tämä meidän leveli. Sano mitä sanot, Miemi on place to be. Ja me halutaan ottaa teistä jokainen messi, et sä voi vaan päättää Meksiko lähteekö huvittaa. Ei tässä oo mitään logiikka, jättänyt kaikki juttuja odottaa. Voin ne sun vuoden päästä kerralla kokemaan. Haluun et sä koil koet paljon. Siihen ne sun huikeet sit sit tarjoo. Sä sit saat siin, mä pidän siin. Mä oon